selkeästi. Katoppa renkaat. Pitää vasta eestä taakse. Katokki saatana, että pysyt nyt lavulla loppuväliin. Turppaan tulla, jos äät pihalle, se on varma. Mikkonen? Yritetään ainakin. Jos se näyttää vaan hulluksi, niin vedä ohimoon. Saako ihan luvan kanssa? Joo, hyvä. Kyllä ne tulee paka lujia, vakioaskilla. Mä en uskalla ajaa luen. Mä en tiedä, mä liikaa löysää noihin aivan pumppaamiseksi. Se viimeisellä oli vähän yksi. Vaan vituusti varomaan tuolla laatikolla, kun se vittu koko ajan vittu on joku saatana kaikolla. Se on makkara. Haikko näkyy päärästä? Kyllä mä menen maistoon osallistuja. Aivan jee. Niin näin. Se melkein lähtee. Tohtiskohan käyttää kypärää pois? Se on paha, jos menee kato se nyt se hyvä fokus, kun jättää Ei joo. 14 numero menee nyt vasta lähtö jo. Ei vittu. No, soitti tuossa matkalla tuolle keleikkamiehelle. Ei vittu.